Tervetuloa ja aihe on tänään avioero. Tiedättekö tämän sanan avioero? Nara, Valentina? Joo, missä ja nainen? Kyllä. Naimisis. Oli naimisissa. Joo. Joo. Ja mitä tapahtui? Ja sitten sitten on rikki. Kyllä. Eli sitten tuli avioero. Joo, ei ole enää naimisissa. Ei. Joo. Kyllä, avioero. Oletko sä itse naimisissa, Nara? Mitä? Oletko sinä itse naimisissa? Joo. Kyllä. Elikkä olet avioliitossa, niinkö? Avioliitossa. Joo. Kyllä. Entä Valentina? Oletko avioliitossa vai avoliitossa? Avioliitossa. Avioliitossa, kyllä. Joo. Onko sinulla kokemusta avioerosta, Valentina? Ei ole. Ei ole, onneksi, kyllä. Joo. Hyvä. No niin, puhutaan siitä nyt ja vähän katsotaan sanastoa ensin. Näetkö sinä tämän sanalistan? Näettekö tämän listan? Kyllä. Joo. No niin, joo. Katsotaan näitä sanoja yhdessä ja tehdään lauseita. Joo. Avioliitto. Kuka haluaa selittää tämän sanan? Avioliitto. Avioliitto. Joo. Avioliitto. Nara ei tiedä. Kuka tietää? Kuka tietää? Minä voin yrittää selittää. Kiitos. Joo. Avioliitto, jos mies ja nainen haluavat asua yhdessä ja mennä naimisiin, sitten he menevät toimistoon ja siellä on rekisteri, mitä voi sanoa, en tiedä, siellä voi ottaa paperi, jos he ovat naimisiin. Kyllä. Mikä paikka? Mikä se paikka on? Mikä on paikan nimi? Missä? Toimisto. Joo. En tiedä, mikä. Oliko se maistraatti? Maistraatti. Kyllä. Maistraatti on se. Tui, oletko sä naimisissa? Joo. Olet. Okei, hyvä. Elikkä avioliitto. Onko sinulla paperi, vihkimistodistus, jos no. sinä olet avioliitossa? Kyllä. Joo. Olen naimisissa. Kiitos, Valentina. Olen naimisissa ja mulla on vihkimistodistus. Vihkimistodistus. Joo, paperi, jossa lukee, että olen naimisissa tämän miehen kanssa tai tämän naisen kanssa. Kyllä, avioliitto. Joo. Nyt, Tui, keksi lause, jossa on tämä sana avioliitto. Joku lause, sentence, sana. Tui? Nainen ja miehen suhde on avioliitto. En mä tiedä. Joo, tai nainen ja mies on avioliitossa, tai mä oon avioliitossa, tai mä olin avioliitossa. Olin avioliitossa 2 vuotta, mutta nyt en esimerkiksi, joo. No, mitä me kirjoitetaan? Mitä me kirjoitetaan? Olen avioliitossa.
Kyllä. 2 vuotta. Olin. Tai olen ollut. Tämä olen... jatkuu, vai? On ollut. Joo, olen ollut. Olen ollut. Kyllä. Avioliitossa 2 vuotta. Joo, koska se alkoi 2 vuotta sitten ja se jatkuu. Eiks niin? No niin, kyllä. Olen ollut. Kiitos. Erota. Erota. Kuka selittää? Nara? Ei? Erota. No minä voin. Valentina, ole hyvä. Jos mies ja nainen, he ovat naimisissa, eivät halua asua yhdessä ja hänellä on perheongelma, siis he menevät erota. Kyllä. Joo, mies ja nainen eivät halua tai ei halua asua yhdessä. Joo, ei halua olla naimisissa. Kyllä. Ja mitä tapahtuu? Ja sitten he erotaan. Mitä he tekevät, anteeksi? He ovat erota. Vai he erota? Erota. Minä eroan. Sinä eroat. He erotavat. Eroavat, kyllä. Eroavat. Joo. Ja he eroavat. Tai sitten mä voin sanoa, että ne eroaa. He eroavat tai ne eroaa, kyllä. Okei, erota. Erota plus kenestä. Kenestä. Erota. Sorry. Plus kenestä. Kenestä minä eroan? Miehestä. Joo. Joo, sä puhut sun ystävälle esimerkiksi. Mitä sä sanot? Hei, mä päätin erottaa, tai mitä puhut ystävälle, Valentina? Minä eronut miehestä. Joo. Minä eroan. Tai voi eroan. Kyllä. Eroan, joo. Mä aion erota tai eroan. Mm-hmm. Kyllä. Jos eilen mitä tapahtui eilen? Eroinut. Ei. Erosi. Mä erosin, kyllä. Mä erosin eilen tai 2 kuukautta sitten. Mä erosin kenestä? Pekalta. Kyllä, Pekasta. Mä erosin Pekasta. Joo, mä erosin mun miehestä, joo, erosin Pekasta, mun miehestä, tai jos sulla on vaimo. Vaimosta, kyllä, puoliso. Puolista. Puolisosta, puoliso. Joo, puolisosta mä erosin. Hyvä, okei, olla eronnut. Nara, oletko täällä? Joo. Ymmärrätkö sä kaiken? Onko tämä ok ja tämä erota? Erota, joo. On, okei. Okay. Ja tässä tämä... Olla eronnut, sama mieltä. Kyllä. Joo. Oletko sinä eronnut? Oletko sinä eronnut? Minä? Kyllä. Ei. Olet naimisissa, joo. Mm. Mutta esimerkiksi minä olin eronnut. Mm-hmm. Milloin? Hetki pieni, 9 vuotta sitten. Joo, olin eronnut, mm-hmm. Kyllä. Mm-hmm. Joo. Entä sinä, oletko koskaan ollut eronnut, Nara? Mm. Ei?
olin eronnut. Ei, ei. Okei, okei. No niin, minäpä olen kyllä. Olen eronnut. Minä naimissa yhden kerran. Okei, joo, kyllä. Menit naimisiin kerran ja joo. Ja olette olleet yhdessä kuinka monta vuotta? Kuinka pitkään? Sinä ja sinun mies. Mm-hmm. 10 vuotta, 20 vuotta. 23. 23, no niin, hyvä. Tosi hyvä. Okei. Hakea avioero. Hakea. Tui? Osaatko selittää? Hei, kuulko minä? Joo, mikä on sun nimi? Nimeni on Evgeni. Okay. Olen venäjältä katolisen. Ja en käytänyt zoomia enää. Nyt on, kaikki on hyvin. Joo. Siinä on mikrofoni toimii. Kaikki on hyvin. Joo, minä kuulen kyllä sinua. Ja haluatko sinä selittää tämän hakea? Voin yrittää hakea etsiä, jos ihmisellä on syy ja se haluaa erota, hänen tarvitsee kertoa toiselle ihmiselle. Joo, ihminen haluaa erota puolisosta. Kyllä, tai puolisostaan, mutta no, sen puolisosta okei. Okay. Ja hakee, eli mitä hän tekee? Ehkä avioerohakemuksen, semmoinen paperi, mutta se voi olla kyllä, se voi olla, joo, sä tietokoneella kyllä pystyt täyttämään kyllä sen paperin, eli avioerohakemus. Joo, sä teet, ihminen tekee avioerohakemuksen. Hakemuksen. Joo. Ootko sä eronnut, Evgeni? En. Ootko sä avioliitossa vai? En. Ootko sä sinkko? Kyllä olen. Olet sinkko, kyllä. Joo. Hei! Mihin mä menen sitten, jos mä haluan avioeron? Mihin mä menen? Mikä paikka? Mikä oli se? Ehkä mä menen poliisiasemalle tai ehkä mä menen sairaalaan, jos haluan avioeron. Mihin? Maistati? Onko? Ei. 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 Seuraava sana. Tui. Seuraava sana. Käräjäoikeus. Kyllä. Joo. Oikeuksen. Tämä paikka. Joo. Ei oikeukseen. Käräjäoikeuteen. Käräjäoikeus. Mä en tiedä, mikä oli se englanniksi sana? Court, is it? Court. Kyllä. Venäjäksi sut. Joo. Elikkä sanotko uudestaan, Tui, mihin sä toimitat sen avioerohakemuksen? Sen avioerohakemuksen käräjäoikeuteen. Kyllä. Mä toimitan avioerohakemuksen tai lähetän. Sä voit lähettää kyllä postitse tai sähköpostitse tai sitten menet itse sinne. Joo. Käräjäoikeuteen. Käräjäoikeuteen. Joo.
Okei. Okay. Onko uusi sana? Joo. Uusi. Okei. Okay. Oletko sinä koskaan ollut siellä tässä paikassa? Oletko sinä koskaan ollut? Tvi. Käräjäoikeudessa. Koska? Oletko? Joo. Oletko sinä koskaan käynyt? En koskaan. Oh, no niin. Okei. Okay. Joo. En koskaan. Kyllä. Kyllä. Ja hakea avioero. Joo. Puhu vaan. Tautuuko sinun eläkirjoille? Sait paperi. Allekirjoittaa. Joo. Kysytkö minulta vai? Joo, sinulle. Kyllä, jos minä haluan avioeron, kyllä. Joo, mä allekirjoitan totta kai tämän avioerohakemuksen ja sitten minun mies allekirjoittaa. Joo, kyllä. Kyllä. Mä haluan avioerohakemuksen. Perjantai, mä oon vähän väsynyt. Mä haluan avioeron tai mä haen avioeroa. Haen avioeroa. Joo, sä voit sanoa omalle puolisolle, että hei, mä haen avioeroa. Heippa. Joo, tai haluan avioeron. Ja heippa hei. Okei. Okay. Harkinta-aika. Kuka selittää? Harkinta-aika. Mm-hmm. Arvaa. Jos, yes. Joo, Valentina. Ole hyvä, puhu vaan. Minä en tiedä mikä harkintaa, en muista harkinta-aikaa. Aika ei edes selvä. Aika, joo. Tämä sana on tuttu kyllä, aika. Joo, ehkä joku muu tietää. Elisabeth, Tonja, Thi, Evgeni, joku. Nara. Joo, harkinta aika, jos minun ja minun mies ajattelen. Kyllä. Ajattelen. Hyvä. Mitä ajattelet? Kuukaudet, 1-2 kuukaudet. Joo. Ehkä 2 kuukautta. Luulen. Okay. Mitä ajattelette? Mitä? Ajattelen. Joo. Että asun yhdessä vain erikseen. Joo, me mun puolison kanssa mm-hmm. ajatellaan kannattaako should we or not. Kannattaako? Venäjäksi. Stoitli. Kannattaako erottaa? Mm-hmm. Joo. Vai ei? Vai ei? Eli sinulla on aika ja sun miehellä on aika tai sun vaimolla on aika. Puoli vuotta Suomessa. Puoli vuotta? Puoli vuotta, kyllä. Yleensä tämä te jos olla lapset. Ei kun Suomessa on, minä tiedän kyllä, että puoli vuotta Suomessa sinulla on, mulla on puoli vuotta aikaa miettiä sitä avioeroa, haluanko mä vai en. Jos eivät lapset. No, ei kun se sama. Ei? Ei. Suomessa kaikilla on puoli vuotta. Kaikki.
kaikilla on puoli vuotta aikaa tai enemmän joskus. Joo. Mutta jos esimerkiksi kaksi viimeistä vuotta olette asuneet erillään, eli sinun mies on siellä ja sä asuit tai asut nyt toisessa asunnossa, joo, eli erillään, sitten kaksi vuotta, okei, sitten ei ole mitään harkinta-aikaa, ei, koska kaksi vuotta te olette asuneet erillään, joo, eri asunnossa, kyllä, no niin, mutta puoli vuotta kyllä, joo. Harkinta-aika. Onko nyt ok tämä sana? Evgeni? Tui? Joo. Ymmärrättekö, että sinä mietit? Joo. Evgeni, onko kyllä, ok? Kyllä. Joo. Eli sinä mietit asiaa puoli vuotta. Joo, että ehkä ei. Ehkä ei. Miksi ei? Miksi ehkä ei? No ehkä... Seuraava sana. Okei, koska mä en halua. Mitä sä et halua? En halua maksaa. Maksaa rahaa. No niin. Mies. Joo. Mä en halua. Tai sitten nainen. Nainen voi maksaa myös. Mitä sä et halua? Puhu. Mä en halua. Mitä? Maksaa. Joo, elatusapua. Elatusapua. Sana. Elatusapua. Joo. Lapselle, omalle lapselle en halua maksaa. Oletko hyvä mies vai ei? Ei. Joo. Kyllä, eli jos, no se riippuu kyllä ihmisestä, että minkälainen ihminen, nainen tai mies. Joskus nainen myös maksaa elatusapua omalle lapselle. Joo, hyvä. Eli elatusapu. Mä maksan elatusapua esimerkiksi säännöllisesti, joka kuukausi. Onko okei, Nara, tämä sana, elatusapu? Elatusapu. Eli esimerkiksi olet eronnut nyt, joo. Teidän lapsi asuu sinun kanssa ja sinun mies maksaa elatusapua. Joo, ymmärrän. Joo, sun lapselle tai teidän lapselle kyllä, koska se on yhteinen. Joo, hyvä. Mä tallennan tämän. Okei. Hetki pieni. No kuka kertoo nyt, miten avioeroa haetaan? Osaatko nyt kertoa, miten sitä haetaan? Mistä sinä haetaan? Miten? Mistä sinä aloitat? Mitä sanot miehelle tai vaimolle? No mitä sanot kotona? Mitä sinä puhut? Ensin eroon, että haluan eroa hänestä ja sitten... Ei, puhu nyt. Mä oon sun mies. Puhu minulle nyt. Minä haluan eroa sinusta, koska me aika riittämme. Joo, haluan erota sinusta. Koska? Koska me aina riittelemme. Riidellä. Riidellä. Kyllä, koska, ei kun se on perusmuoto, mutta joo, koska me aina... Riitellään. Joo.
Me aina riitellään, kyllä. Ja siksi minä käyn käräjäoikeuksessa. Milloin? Ehkä huomenna. Joo, käräjäoikeudessa. Ehkä huomenna. Joo, mitä sä teet siellä? Mitä aiot tehdä? Ja sitten mä voin olla, en tiedä, eronnut. Joo, mutta käräjäoikeudessa, mitä sä teet? Miksi sä menet sinne? Miksi sinä menet sinne käräjäoikeuteen? Avioerohakemus. Koska mä haluan erota. Kyllä. Ja teet avioerohakemuksen. Joo. Joo. Sana. Mä. En tiedä. Mä teen. Avioerohakemuksen. Joo. Joo. Kyllä. Joo. Mä teen avioerohakemuksen. Kyllä, tai lähetän, jos sä et mene, sitten lähetät. Miten sinä lähetät, Donja? Miten lähetät tämän avioerohakemuksen? En tiedä. No ehkä postitse. Posti. Joo. Mä lähetän sen postitse. Posti. Niinkö? Joo. Postitse. Tai email. Sähköpostille. Kyllä. Sähköpostina tai sähköpostitse. Joo. Sähköpostina. Että ei olisi kaksi kertaa postitse. Mä kirjoitan nyt sähköpostina. Kyllä. Okei. No niin. Eli avioerohakemus on valmis, ja mitä sitten? Ja sitten minä muutan eri kotiin. Joo, kyllä. Muutan toiseen asuntoon. Joo, kyllä. Entä sitten tämä aika? Muistatko sanan? Sana. Mikä oli sana? Aika. Kun te odotatte. Mikä sana? Uuse. Kuka muistaa? Ehkä Valentina muistaa tai Twi tai Evgeni. Aika. Harkinta. Joo, joo, kyllä. Meillä on puolen vuoden harkinta-aika. Joo. Kyllä, mutta mikään ei muutu, koska minä päätin niin, että no niin, me erotaan. Mikään ei muutu. Okei, hyvä. Onko vaikea? Onko tämä liian vaikea sinulle? Minusta on vaikea. On vaikea, okei. Mitä sä et ymmärrä, Tonja? Vai ymmärrätkö sä ihan kaiken? Joo, mä ymmärrän nyt. Okei. Kyllä, koska se on uusi teema. Uusi aihe, uusi teema ja siksi. Kyllä, joo, se on vaikea minullekin, koska mä en ole vielä hakenut sitä avioeroa. Joo. Joo. Kyllä. Okei, ja vielä yksi juttu. Ihan hetki pieni. No niin, tämä. Joo, miksi? Miksi avioero? Miksi avioero? Voisitko lukea? Nara, luetko kaikki sanat? Lue. Read, joo. Please. Kiitos. Could you read, please, all the words? Nara. Lue. Joo.
miksi sä haet avioeroa? Joo, ja kaikki sanat, mustat. Petääminen? Kyllä. Ei tiedä. Ei mitään, ei haittaa. Mm-hmm. Perheväkivalta. Perheväkivalta. Kyllä. Kotiväkivalta. Rahaongelma. Erilaiset luonteet. No niin. Pettäminen. Rahaongelma. Joo, tämä on hyvä. Kyllä. Pettää. Sana pettää. Pettäminen. Joo. Pettää. Että verbi. Mitä tehdä? Pettää. Plus ketä. Joo. Osaisiko joku selittää? Donia, Valentina, pettää. Evgeni. Jos mies pettää vaimoa. Entä nainen? Vaimo? Ja nainen. Pettää. Nainen pettää miestä. Joo. Mitä se tarkoittaa? Pettää. Ei rakasta. Joo, ei. Ei enää rakasta. Ei rakasta, mutta sana rakasta. Pettää. Eli esimerkiksi mulla on uusi mies. Mulla on uusi mies ja mä voin sanoa, että mä petin esimerkiksi mun puolisoa. Joo, ei ole hyvä asia, ei pettäminen. Voisitko selittää? Valentina. Minä ymmärrän, se on. Venäjäksi. Se on, jos amman. Pettäminen. Jos he asuvat yhdessä, niin joo, обманывать. Joo. Venäjäksi. Изменить. Pettäminen. Joo. Kyllä. To betray. Englanniksi. Pettää. Joo. Jos he asuvat yhdessä, mies ja nainen, ja mies ei sano naisille, että hän on rakasta toinen naisen. No niin, kyllä, ja, kyllä. Ja yhdessä, se asuvat yhdessä, kyllä. Ja perheessä on pettäminen. Joo, niinpä. Mä olen naimisissa. Kiitos paljon. Mä olen naimisissa mun miehellä. On toinen nainen. Joo, elikkä, ja mies sanoi, että hei, anteeksi, mulla on toinen nainen. Joo, pettäminen. Onko se hyvä syy erota? Onko tämä hyvä syy, reason, hyvä syy erota? On. Hyvä syy. On hyvä syy, kyllä. Hyvä syy, joo. Perheväkivalta, kotiväkivalta. Mitä tapahtuu kotona? Mitä tapahtuu? Väkivalta. Mitä väkivalta? Mitä mies tekee? Tai vaimo? Väkivalta. Mitä? Esimerkiksi. Joo. Kyllä. Kotona. Riita, mutta tämä riita ehkä ei riitä, koska mies voi esimerkiksi fyysinen väkivalta, mies lyö naista tai nainen lyö miestä väkivalta, fyysinen, joo, fyysinen, kyllä. Eli esimerkiksi mies lyö naista ja lapsia, tai nainen lyö miestä. Kyllä. Tai sitten, jos koko ajan sun puoliso puhuu sulle pahaa. Ymmärrättekö tämän? Ei. Huonoja sanoja.
jos kotona on, joka päivä on huuta, kuka on kyllä, huuta, kyllä. Puhuu toisen kanssa huono. Joo. Ja kyllä. Sitten voi riidellä. Joo, esimerkiksi nainen, vaimo, joo. Haukku. Joo, haukkumiestä. Haukkumiestä, kyllä. Joo, tai mies haukkuu vaimoa. Niinpä. Joo, tämä haukkuminen, eli no, riita, joo, koko ajan. Kuin koira. Kyllä, kyllä. Puhuu ei rauhallisesti. Joo, se on psyykkinen väkivalta. Joo, fyysinen tai psyykkinen sitten. Ymmärrättekö kaikki? Evgeni? Joo. Yeah. Tonja? Joo. Onko okei? Okay? Joo. Joo. Hyvä. Lyötkö sä kotona sun miestä, Tonja? Ei, mä en ole naimisissa. Ai, okei. Okay. Anteeksi. No niin. Kyllä. Onko tämä hyvä syy erota? Se on. On, kyllä. On, se on tosi hyvä syy. Joo. Pettäminen ja kotiväkivalta. Entä raha, ongelma? Onko tämä hyvä syy? Ei ole hyvä syy. Joo, miksi? Kerran. Koska he voi, mies ja vaimo voivat mennä töihin lisää ja kyllä. Sitten heillä on paljon rahaa ja tämä ei ole hyvä syy. Kyllä. Mies ja sen vaimo voisi tehdä enemmän tai tehdä töitä enemmän, vaikka joo, tai sitten mitä muuta. No kyllä, se ei ole tosi hyvä syy, mutta mitä mieltä olet, Valentina? Onko se hyvä syy, jos raha ei riitä? Joo. Kannattaako erota? Nyt on, jos korona ja paljon työtön, se on kyllä. Tosi syö. Se on tosi ongelma, jos ei riitä rahaa. Okei. Okay. Joo, mutta ehkä ei kannata erota, no, hakea ei. Avioeroa. Joo. Ei kannata, mutta se on tosi ongelma. Kyllä. Perheessä. Samaa mieltä. Sinun voi erota. Joo, mun mielestä, jos rakastatte toisianne, ehkä ei tämä raha, koska minulle raha ei merkitse paljon, koska se, no en mä tiedä. Joo, totta kai me tarvitaan rahaa. Joo, me tarvitaan kyllä vaatteisiin, ruokaan, mutta ei kyllä, ei ole tosi hyvä syy erota minun mielestä. Joo. No entä erilaiset luonteet? Osaatko selittää? Kuka osaa? Erilaiset luonteet. Minä voin, jos tarvitsen. Ole hyvä. Joo, erilaiset luonteet. Ihmiset on eri. Joka melankoli, joka on kyllä. Joka on liukas, joka on hiljainen ja se on tarvitsee yhdessä asua ja ymmärrän toisen ihminen, mies ymmärrän mitä haluat ja miksi hän tekee on sama ja nainen ymmärrät, mikä mies tekee samaa, koska luonteet on eri ihmisiä. Kyllä. Ihmisiä ei voi olla oma sama. Se on väärin. Kyllä, kyllä. Toinen on optimisti, toinen on pessimisti, toinen on realisti. Oletko sä itse optimisti, Valentina? Kyllä, kyllä. Olet. Joo, niinpä minäkin aina ja ikuisesti optimisti. Ja toinen on, mutta toinen voi olla pessimisti. Se on, voi olla pessimisti, mutta se ei ole ongelma perheessä. Joskus. Mutta, joo. Joskus, ongelma, joskus ei. Kyllä. Eli meillä on
erilaiset luonteet. Kyllä. Ja tämä voi olla syy, miksi erota. Ei ymmärrä toisen. Joo, kyllä, kyllä. Meillä on erilaiset luonteet. Hei, onneksi nyt kaikki, toivottavasti sinä et hae koskaan avioeroa, mutta nykyään nyt ei tarvitse kertoa miksi, tai ei tarvitse kirjoittaa hakemuksen, avioerohakemuksen, miksi sä eroat. Joo, aikaisemmin kyllä. Sinun piti selittää. Joo, kyllä. Kyllä. Eli miksi? No, meillä on erilaiset luonteet. Joo. Nyt ei. Joo. Nyt ei. Mm. Ei tarvitse. Olen tarkistanut tänään internetistä. Hyvä. Joo, ei tarvitse. Suomessa ei tarvitse enää sanoa miksi. Hyvä, kyllä. No niin, ja siinä kaikki. Oliko ihan hyödyllinen tunti vai oliko se ihan hyvä tunti? Sopiva, tosi vaikea, helppo. Tonja? Vähän vaikea, mutta oli hyvä. Okei, hyvä. Joo, ja toivottavasti sä et koskaan eroa. Anteeksi. No niin. Joo, olen, sori, väsyttää vähän. Kiitoksia. Paljon kiitoksia teille ja nähdään kiitos. Ensi viikolla. Kiitos. Kiitos. Moi moi. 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 Moi moi.